Moi ja tervetuloa uuden Foodraft-videon pariin. Tänään sitten kokeillaan, jos voitetaan vaikka drafti. Nimittäin viime aikoina draft-menestys on ollut aika heikonlaista, että tänään pitää pystyä parempaan. Jos rikkaat Foodraft-videoista, droppaa tähän videoon myös tykkäys. Saataisiko vaikka 700 tykkäystä tähän videoon rikki. Ja jos olet vielä uusi tällä kanavalla, niin tilaa ihmeessä kanava tosta alta, jos tää kontentti vaan sua yhtään kiinnostaa. Mutta mennään tästä pointsille sen pitemmittä puhetta ja format tosta noin sitten tulille 4312. Se on tämän päivän voittoformeiksi. Sanokaa mun sanon, ainakin mä toivon niin. Ja tästä kapua, okei, Inform Lewandowski. Mä en ole levalla oikein pelannutkaan. Itse asiassa, onko mä valinnut kertaakaan draftissa, ehkä joskus penkillä, mutta avaukseen en oo kyllä. Katsotaan, jos tänään saatais tää linkattua, nimittäin Bundesliga-linkit on vähän, tai niitä ei läheskään aina tule, mutta on kyllä mielenkiintoinen kaveri, hyvä pace, loistava dribbling, shooting, physical, mikä tän finishing on, 93, ai että, loistava strength ja kaikkea, siis jos tän saisi vaan niinku linkattua avaukseen, niin maistuis kyllä. Aupa kärkeen kaksikoksi, oisko mitään, Müller tulee ainakin, okei, me saadaan ikoni Inzaghi, miten tän sanois, tää ei oo kaikkein niinku ehkä vakuuttavin ikoni statsien puolesta, on tää, eikö tää oo tää niinku huonoin versio. Okei, mä haluan täsmentää vielä, mä oon puhunut tästä ennenkin, mut niinku jos mä puhun yleisesti niinku ikonien ekasta versiosta, mä en tarkoita aina ajallisesti eka versio, mä tarkoitan niinku sitä, joka on niistä tavallaan niinku huono, että eka on se niinku tavallaan huonoin versio mun kielellä, toka on se keskimmäinen niistä rating boost, ja kolmas on se sitten niinku kolmatta mä puhun aina prime ikonista, koska ne on aina prime ikonia ne parhaat sinänsä, et niinku mä en puhu ajallisessa mielessä vaan niinku overallin puolesta, okei, ihan niinku vaan selkeä, vähän niinku, jos on vaikka Sif, se on niinku toinen informi, niin vaikka toinen ikoni versio Inzaghista, vaikka se nyt saattaa olla niinku ajallisesti niinku ennen sitä tullut, mutta tää nyt tämmöisenä täsmennyksenä vaan niinku niille, jotka on tosta kommentoinut aikaisemmin. Müller olisi ihan jees, vihreä linkki Lewandowskiin, mut hei, ikoni on ikoni. 81 pace, 88 shooting, sitä on tosi hyvä finishing ja position, niin näin mä ainakin olettaisin. Tsekataan. No tää kortti ei itseasiassa niin hyvä, mutta kuitenkin 90 finishing, 91 position, on silti kovaa settiä. Joo, Inzaghi tosta noin, nyt on 2000 oikein kunnon viimeistelijää kärjessä, saa nähdä miten toimii. Kuka, oi, Kämiksi Inform James Rodriguez. No levahan linkataan ihan full Kemillekin asti, aivan mainiota kyllä. Että tää draft on kyllä alkanut hyvin, hyvä formation. Hyvät viimeistelijät ja James, sillähän on huono stamina, joo, 68, mutta muuten ihan mielenkiintoinen kortti kyllä kieltämättä. Ois ollut, mä vaihdan näin sen takia, että niinku Leva on toi, tai Leva on 4 the weak footi Inzaghilla vaan 3 tähden, niin parempi noin päin mun mielestä. Mut wow, tää on alkanut tosi hyvin, tänne sitten ei tule enää niin hyvää settiä, mutta ei se mitään, jos yksi huonompi valintakin tulee. Otanko mä tästä tää once to watch kessiä, vaan että tää näyttäisi niinku siistimmältä. Ehkä loogisin ois tää, ei kun niin, Hallo nykyään tuolla championshipis, joo ei. Otetaan kessiä. Vähän lisää spessukortteja. Tästä tuotiin niinku specialkortti Foodraft vahingossa. Ai että, Patrick Vieira, mies joka mulla oli tossa pari draftia sitten vissiin, ja tää on myöskin mun Food Champions. Tästä voisin niinku puhua ummet ja lammet, mä tiedän kyllä niinku kuinka hyvä tää äijä on. Tähän formaan ei mikään niin paras, nimittäin Vieira on paljon parempi CDM kuin CM, mutta todellakin, varsinkin draft-standardina menee kyllä CM-näkin tosi hyvin. Siis tää menee kyllä tää draft tähän mennessä paremmin kuin hyvin. Saataisko niinku vähintään 8 spessukorttia avaukseen? Katsotaan, ei ole tästä mitenkään haasteena, en mä niinku väkisin rupea tunkemaan, mutta katsotaan miten tässä nyt käy. Onko tää Dunkan vihreä linkki? Ei oo kenenkään. Jatkanko mä Calcioalla vai vaihdanko mä liigaa? Vaihdanko mä liigaa? Juhan Kabaye. Kabajessa vihreä linkki vieraan. Mites tää korttina? Ei mikään älytön. Mä taisin silti tän Kabaye, jotenkin fiilisvaihto on noista fiksuin. Ja sitten RP:tä, tänne tulee Inform Valencia. Lisää spessukortteja plus niinku aivan, tää on jopa varmaan moni mielestä Inform-versio Valenciasta niinku pelin parts RP tällä hetkellä, ja niinku vaikea tässä olla vähän niinku eri mieltäkään, että niinku kasi, no mitäs näitä ikoneja on, niitä on toi RP:nä Janettia, ja onko Gary Nevillea tässä pelissä enää, onko muita ikoni RP:tä, siis LP:tä on paljon parempi valikoima, mutta RP:tä hetkone, en mä nyt viitti miettiä enempää, mutta kuitenkin siis tää ei, huikea stamina, strength, pace, physical, kaikki löytyy. Valencia tosta noin. Linkkaa myöskin tuohon Kabajeen. Sitten eka topparia. Laurent Koscielnia tarjoaa Gary Cahillä. Mä otan enemmän Koscielnin. Ensinnäkin noin ranskalinkit on tosi kivat ja muutenkin. On mielestäni Koscielnin niinku vakuuttavampi kuin Gary Cahill kuitenkin, että niinku nopeampi. Parempi puolustaa sama physical, parempi pallonkaan. Eikö on aika selkeitä niinku kieltä puhun noin statsit sinänsä? Olisiko Once to Watch Bonutsi mitään? Ei, mä vaan niinku kelasin, että se olisi ollut niinku siistinäköinen noitten niinku
tai siis tuon Kessien kanssa, niinku Kaltsua, Once to Watch, kun meillä on tässä joka, emme tiedä, ei se Bonucci mikään pakollinen olisi ollut todellakaan. Tänne tulee toi Vincent Kompany ja Rüdiger. En tiedä, onko Rüdiger jopa parempi in-game, se on tässä pelissä tosi opea, mutta pakkohan tällä Kompanylla on mennä. Katsotaan, tuleeko se oikeasti se 8 spessukortti avaksi, se olisi meinaan siistiä. Jotenkin, niinku, tässä vaiheessa FIFA, 8 spessua ei ole mikään niinku ihan basic juttu sinänsä. Tänne tulee James James Milner ja mies itse, ja sitten meillä on tää Cekelar tässä myöskin. On tää Cekelar niinku statsien puolesta varmaan silti vakuuttavampi, tää on pitkä kuin mikä, laitapakiksi hyvä stamina. Ja fyysinen. Ja nopeampi 11 kuin Milner, plus täällä on Shadow vieläpä valmiina, se boostaa ton defendinginkin niinku loistavaksi. Milner on ihan jees, mutta kyllä mä tätä Cekelaria haluan koittaa, että millainen pelimies toi tässä pelissä on, kun en oo tuolla pelannut vielä. Ja Veskaks sitten Inform tehdä, se on siinä. Tällä hetkellä ainakin ehkä toi vasen tai Kessien korvat on vielä jollain, mutta tällä hetkellä meillä on 8 special-korttia tiimissä. Elikkä tota noin, niin ei tää millään twistillä ollut, mutta jos niinku vähintään 8 tulee olemaan avauksessa, mä nimetän special-kortti full draftiksi. Koska tää käytännössä kirjaimellisesti on sitä, niinku, jos nyt katsotaan, eikö tää on niinku käytännössä, niinku, jos mä teen special-kortti full draftina, mulle ei ikinä tyyny näin paljon special-kortteja avauksessa siltikään. Toi vaihdetaan Lewandowski ja Inchakin paikkoja vielä, koska nyt se nostaa kemiäkin kerran toi. Leva saa täälläkin full chemistry, mutta Inchak linkkaa tähän Kessiin. Mä vaihdan takaisin, jos tähän tulee joku hyvä valioliikassa, ja mä silloin taas sillä ei ole niin väliä. Mutta kuitenkin tähän, siis come on, mitä tää drafti oikein hulluttelee? Antaa Manuel Neueri vaihtopenkille. Mulla on 2 veskaa, Inform Tehea, Manuel Neuer. Miksi näin hyvät 2 veskaa? Minkä takia mua tavallaan niinku tälleen hemmotellaan, voisi sanoa oikeastaan näin. Noin vielä päittäin tulee parempaa kemiä. Siis, tuleeko tässä joku korkein rated food draftikin vielä kaupan päälle? Täytyy nyt pitää se silmällä, tai sitä silmällä myöskin. Otetaan tänne ratingin post Dani Alves. Toi, onko me 186? Meidän 86 ratingin post on 100 kemistin on saanut totta kai joskus, mutta onko me 186? Mä en oo varma. Mut 187 kun tuisi tästä, se olisi kyllä loistava juttu. Eli tota, tarvinko mä Orieria? Kyllä toi Cekelar menee, mä menen Orieria lähinnä LB-ksi, en missään nimessä RB-ksi, siellä on Valencia jo valmiiksikin. Tänne tulee Sakho, Sakho Kimmich. Otetaan Sakho Kimmich, jos olisi tuota Bundesliga-linkkiä. Itseasiassa ei tiedä, jos tarvitaan tuota Bundesliga-linkkiä, ei se niinku mitenkään mahdoton ajatus on vielä. Et otetaan toi Kimmich, siitähän on pari informeekin tänä vuonna, että ne olisi ollut vielä parempia. Tänne tulee toi Herrera. Ja Bakayoko, Herrera meni CM-ksi ja tota noin, niin sit ois, no sitten ei ois enää 8 special-korttia, mä en tiedä mistä just 8 tulee, sen mä jotenkin heti niinku päästä sen luvun, mutta onhan tää nyt paljon parempi, otanko mä Herrera vai Bakayokon toiselta, Bakayokossa on kivat ranskalinkit. Jotenkin tekis mieli ottaa Bakayokoa, ja niinpä mä myöskin päädyin Bakayokoon. En mä tiedä, Herrerakaan ei oo huono tässä pelissä missään nimessä, mutta mä nyt päädyin Bakayokoon yhtä kaikki. Ja tänne tulee Inform Isco. Alright. Ei hassumpi pelaa todellakaan niinku penkillä. Mä oon täällä pelannut kerran vissiin jo Kämminä. Kämminä pelotti voitin sen draftin myöskin, että Supersapina, Hamesitella jos ei parempaa tunni, aivan loistavaa. Eikö nää nyt voi vaihtaa taas päittäin? Kyllä. Kärsimättä chemistryssä yhtään. Ja lisää Once to Watch Neymar. Siis tää drafti on nyt niinku ihan legitisti jotain huijausta. Mä tiedän, mulla oli tässä muutama drafti sitten. Mä en tiedä millä mä tän nimeen. Mun paras food drafti. Special-kortti full drafti, mikä tän otsikoks tulee? En mä tiedä, kun niinku tää on ihan käsittämätöntä hyviä pelaajatarjoja niinku suhteessa tässä vaiheessa FIFAa. Sitten totta kai, jos joku katsoo tätä yli jossain niinku joulukuussa, tammikuussa, varsinkin on totit tullut, niin tota, tai ei mä tiedä, koska totit tulee tänä vuonna, mut kuitenkin niinku kun ne on tullut, niin silloinhan tää näyttää ihan niinku pilipalin draftilta, mut tätä kuvattaessa tää on muista loistava drafti. Otetaan Raheem Sterling tosta noin penkille. Tuskin on edes mitään käyttöä, mutta hei, eipä Raheem Sterling nyt sitä penkkiä pahennakaan. Tänne tulee Doucouré, mun toi non-rare beasti viime vuodelta. Tää ei ollut ihan niin hyvä kuin se toinen, se Imbula. Imbulako sen nimi oli? Jotkut muistaa. Jos muistatte Imbula, niin heittäkää kommenttia. Jos muistatte mun Foot Champions-matkasta, niin heittäkää siitä vielä lisäkommenttia vaikkapa. Mä otan Doucouren tosta. Kumpi on parempi, se vai Juhan Kabaye avauksessa? Mä tykkään Doucouresta enemmän. Tota fysikaalia on kivasti boostattu. Kabaye on parempi syöttää, mutta toi Doucouren pace, defending, no defending vaan +1, mutta physical +10 ennen kaikkea on se niinku massiivisi juttu. Minkä takia mä teen tolle se swapin? Nyt on kyllä fyysinen keskikenttä, Bakayoko, Vieira ja Doucouré. Tykkään kyllä paljon tosta. Jos nyt tuisi taas se food draft voittokin, täällä on sitten Kolasinatsia. Kyllä se ton Cekelarin edelle menee silti.
menee jo. Fyysinen kaveri, kun mikä 89 fysiikan laitapakelle, tosi hullu. Hullun hyvä. Tää oli tää on just nyt niinku Team of the Weekiskin tätä kuvaa. Se olisi vielä se maistunut se infokortti paremmin, mutta kyllä toi tollasenaankin menee. Ja tänne tulee Draxler. Otetaan Draxler penkille. 187 kun päästäis. Nyt ei ole niin hyviä kortteja enää tullut, mutta haluan päästä sen niinku vielä korkeampaan ratingiin. Come on, EA. 187. Antakaa se mulle. Give it to me. Ansaitsenko mä sen? Ehkä pikkuhiljaa joo, mä oon kuitenkin muutaman draftit jo tehnyt tässä. Tää on tokamik valinta, tähän tulee hopeita. Eli säästellään viimeiseen valintaan niin kuin toi sitä korkeata rettingiä. Toivottavasti nimittäin. Yleensä viimeinen valinta ei ole mikään hyvä, mutta ehkä se just tänään on. Elikkä tästä näin tää nykyinen Lillemies. Onko tää Lillessä pysyvästi? Tämähän on niinku ajaksista, mä tämän muistan parhaiten. Tietäjät, jotka tietää, niin kommentoikaa, onko tää nykyään Lillen omistuksessa, onko tää lainalla, mikä tässä on kuvio. Mut joo, viimeinen valinta. Ei tuu mitään hyvää reitingiä kaiketi. God damn. Taas kun me jäädään tohon 186. Tää on silti... Onko tää mun paras food draft? Ehkä se special kortti food draft on parempi nimi tälle. No te kuitenkin näette, että minkä nimeksi mä oon niinku nimennyt sen. Sit kun tää video on tullut ulos, totta kai te näette siitä otsikosta, mutta toi... Otetaan tästä Nacho Monreal. Ja mua katsotaan tai penkkiä vielä, mä en usko, että tää tästä nousee, tää 187 enää mitenkään. Ja kun meillä on tää kessiä muuten, jos sen swappaa, auttaisiko tää? Ei. On tää kyllä merkillistä, miten mä en saa 187 draftia, en sitten millään. Porukka pistää mulle niinku tyyli joka toisessa draftissa niinku kuva, mistä tuli 187. Okei, tietenkin on niin paljon pistämässä niitä kuvia, että sekin vaikuttaa. Kokeillaan vielä Juhan Kabaye tossa, joo, ei. Ei tässä kai oo niinku, ei se tästä nouse, vaikka näitä swappailee, joo. Fine. 186 on silti hyvä rating tässä vaiheessa draftille, mutta ei mitenkään special. 187 on oikeesti niinku tosi hyvä. Mut tiiminä mä kyllä tykkään tästä paljon. Infor Lewandowskia, Inzaghia. En tiedä miten tää Inzaghi toimii in-game, mutta mielenkiinnolla kyllä testaan. Ja sit toi Kamina Hames. Hamesillahan on loistavat shooting statsit, niinku 85 shooting, loistavat longshotit, shot powerit, finishingit ja curve 87, että finessejä täällä kannattaa koittaa myöskin varsinkin vasurilla. Että jos mä pääsen tontille, niin kyllä koitan niitä heittää sisään. Ja fyysinen keskikenttä Bakayoko, Viera, Dukure, puolustusliina Kolasinac, Company, toi Koselny, Valencia, De Gea ja penkillä sitten Neueria ja Neymaria. Pari, NL alkaa vaikka 92, ei kuitenkaan Nuuttia siellä penkillä. Mutta tästä vielä manageri, jos joku se ei ymmärtänyt, niin mun nimi on Nuutti. Okei, mä tiedän, varmaan Veikka tyylin kaikki sen tiesin, mutta kuitenkin. Jesaako näistä mikään? Onko levalla 9 vai 10? Silloin 10 joo, eli sekään ei auta. Hamesilläkin taitaa olla 10. Onpa tää nyt, Tehjalla muuten taitaa olla muuten 9 vai? Tsekataan. Eiku silläkin on 10, god damn. Siis mikä tää tilanne on, että manageri ei boostaa kenenkään kemistriä? Otetaan sitten otetaan tää eka Hordi kondom. Okei. Minkäkö, en mä edes tsiikannut ton nimeä ennen kuin mä ton valitsin, mut anyway, heitetään nopeasti noin instructionit vielä, eli pidetään Viera stay back while attacking, Hames stay forward, ja hyökkäät sitten getting behind ja press back, kuten on valmiina, näillä ei pitäisi olla mitään, eikä niillä kyllä olekaan, eli aivan loistavaa. Tavoitteet kyllä nyt voittaa Foodraftin, tai okei, otetaan tavoitteeksi päästä finaaliin. Finaalissakin, ei, välierä, vielä pienempi tavoite, välierää vähintään, koska viime aikoina mä oon asettunut sen tavoitteeksi sen voiton tavallaan, ja sitten ei ole sujunut, niin katsotaan, jos niin päästäisiin vähintään välierään. Silti mä haluan totta kai sen voiton, se nyt on sanomattakin selvää, niin kuin mä aina haluan voittaa Foodraftin, mutta ainakin kunhan pääsee sen välierään, sitten on se tavallaan niin kuin vaikeimmat askeleet jo niin kuin noustu ylös. Mut joka tapauksessa lähdetään sitten tsiikaamaan, että mitä niissä peleissä sitten, tai ehkä jopa pelissä, jos mä tipun ekalla kierroksella, niin käy. Ja päivän eka vastustajahan tuli siis, tässä on 4-3-3 neljäs variaatio, löytyy Neymaria, Rafaelia, William ja aika paljon brasseja. Taliska taitaa olla ton Camini, mistä se oli Icon, Ronaldinho, kova, tosi kova, Rui Costa, Mustafia, Dyer ja Rose ja näin edespäin. Ihan näppärän näköinen tiimi kyllä kieltämättä. Meidän tästä kuitenkin johtoon tuolla Robert Lewandowskilla, ja heitän siitä Finesset verkon perukoille, ja tää eka matsi oli aika nopeasti ohi, että tästä tulee vielä toinen maali, Hames sieltä kuljettaa, Inzaghi hakee koko ajan paikkaa, löytääkin sieltä sitten niinku kivan kolmi hiuasta, viimeistä tottakai varmasti sillä hyvällä finishingillä, tilanne 2-0, ja tässä vaiheessa toi pyytääkin paussia ja luovuttaa, eli vaikka tollekin hyvä tiimi, niin pelaajan toi vaikutti aika surkeeta, en mä tiedä, no joo, ei mikään älytön äijä siis, ja luovuttikin kyllä niinku kohtuaikaisessa vaiheessa, että 2-0 tästä kuitenkin niinku hyvinkin muista voi yleisesti nousta, mutta ehkä toi sit vaan niinku totesi, että
Et ei, ei tällä kertaa. Kuitenkin toka vastus tulee tässä. Siellä on tuo Scream Özilia, Morataa, Oliver Giroudin onko toi nimeltään Goal of the Year? Se on ainakin siitäkin se Saiton kortti, mutta niinku, onko se sen niminen kortti, vai onko se joku ihan perus Hero-kortti? Mä en ole varma. Taitaa olla itse asiassa joku Hero-kortti. Et ei Fifas kaiketi ole mitään erikseen niinku vuoden maalikorttia sille, mutta kuitenkin siitä siis Saiton kortti joka tapauksessa. Kuitenkin toi kaveri menee johtoon sieltä, just Oliver Giroud sen shooting statsit ovat huikeita. Haluaisin itsekin tota ehkä koittaa, en Weekend Leagueissä uskaltaisi sen pacein takia, koska let's face it, pace kuitenkin aika tärkeä juttu, tai tosi tärkeä juttu tänäkin vuonna Fifassa. Ehkä useamman patchin jälkeen ei niin tärkeä kuin aiemmin, mutta silti tosi tosi tärkeetä. Niin en Weekend Leagueissä, mutta niinku muuten, tiedän ehkä sitä joskus video, tosin se ei ole niin relevantti enää, koska se kortti tuli vähän aikaista. Mutta jos te olette joskus Oliver Giroudista niinku tota video, niin tota, nimenomaan tosta kortista, niin hei, kommentoikaa ihmeessä tonne alas. Mä en ole yhtään varma, mitä se maksaa, mutta kuitenkin tilanne oli tässä vaiheessa 2-1. Tossakin niinku, mä katkasin ton syötön Kompanilla, jotenkin tuntui, että tää peli vaan halusi, että mä päästä niinku tossa maaliin. Siis se vaan niinku Kompani suoraan, löysä syöttö, se kimpoo tolle takaisin, niinku, mitä ihmettä, en mä tiedä. Mut peli ei missään mielessä ollut silti ohi, vaan tästä tulee, jos tolla oli vähän tsäkää tossa sen maalissa, niin oli kyllä mullakin, että ton kaveri ohjaa sen omiin. Tosi just jos ohjannut omista, niin toi leva olisi puskunut sitten tyhjiin, mut silti niinku, en nyt voi valittaa tuon kolmannesta maalista tuon tapahtuman jälkeen, mutta siis ihan outoja juttuja koko ajan. En pelkästään niinku mua vastaan, vaan ylipäätänsä tässä pelissä tapahtuu ihan outoja juttuja liikaa. Siis ihan käsittämättömiä niinku puolustukseen liittyviä niinku oma maaleja ja sitten se, että miten Kompanilta löysä syöttö kimpoon niinku vastustajalle silleen, että ei voi mitään tehdä. Ei siinä mitään. Siinä kuitenkin meidän nyt eka kerta tässä pelissä. Johinko mä tässä ihan alussa, mä en ole varma. En vissiin, vaan tää on eka kerta me ollaan johdossa, eli Iskolla heiti finesset, mutta se tulee nopea kuitti 4-4 keskitys. Ronaldon takatolpalla hyvin vapaana, en puostunut todellakaan hyvin tossa tilanteessa, ja Rolle sitten laittaa myöskin pallo häkkiin. No tästä sitten toi 5-4 maali Lewandowski. Lewandowski sieltä puihkelehtii puolustuksen läpi ja viimeistelee myöskin. Viimeistelee pallon maaliin ja siitä sitten 6-4. Tää alkaa olla lopun alkua jo pikkuhiljaa. Eli Neymar oli kyllä melkoinen ässä vaihtopenkillä. Että tota, se on niin vikkelä kaveri, hyvä veto. Aika loistava pelaa kaiken kaikkiaan. 6-4. Ja näihin lukemiin myöskin päätetään tää peli, että toi oli hyvä vastusta ehdottomasti, olisi hyvinkin voinut voittaa, mutta tällä kertaa mä kuitenkin voitin loppujen lopuksi. Se on hieno juttu se. Edetään välierää ja tässä nyt on nämä tilastot vielä joo, että sillä on aika tasainen vääntö. Ja tässä tulee sitten tämä vastustaja, mihin tämä otsikokin viittaa, eli suomalainen kaveri nimeltään Aaro, tietää. Mä en nyt viitti sukunimessä paljastaa, mutta niin kuin se on tietää. Tämä kuitenkin sijoittui Fifan SM-kisossa tuossa, niin oli joku, silloin kun tämä video tulosi, niin oli joku noin about pari viikkoa sitten perjantaina täällä Turussa. Niin SM-hopeelle sijoittui tosissaankin, tai on niin ehkä tunnettu kaveri, että niinku siinä, tai siis niinku, ehkä vähän jopa tuli yllätyksenä siellä, että mä tietän kaveri entuudestaan jo, ja niinku tää on hyvä pelaa, ei siinä mitään, mutta lähinnä niinku siihen verrattuna, mitä nää suomalaiset problemat nahkaa niinku 38-37, ehkä 39 voitonkin Weekend League aina välillä parhaimmillaan, niin tää ei oo kuitenkaan sen tason pelaa yleisesti, mutta kuitenkin SM-hopeita, tosi hieno saavutus, siitä onnittelut Aarolle. Mä en edes tiennyt, että se oli mulla tässä vastassa, niinku, se pisti vasta tämän pelin jälkeen niinku WhatsAppissa viestiä, niinku, että hei, me oltiin vastakkain. Mä olin silleen, okei. Eli tosissaankin jatkoajalle mentiin, aiheutan tässä pilkun, ja tää nyt on ehkä selittelyä osittain, mutta te tiedätte, mä en painannut mitään taklia. On nyt vaikeeta puhua. En painanut mitään taklia tossa, mutta joskus niistä vaan tulee pilkku. Ja tähän mä olisin voittanut itseasiassa tänkin skaban, mutta täydellinen syöksy sinänsä, oikein korkunen syöksy, pallo vaan menee maaliin. Tos vais mulla oli vaan fiilis, että mä tuun häviämään tän pilkkuskaban ja niin mä myöskin hävisin. Sori tosta sönköttämisestä, mutta kun mä kuvaan tän, nää tulokset aina niinku yhteen pätkään, niin mä rupean leikkelemään tosta. Eli se eka tilanne, mistä tasoitti jatkoajalla Koselnilla, ei Koselnilla hytti pilkku, mutta Lukaku tasoitti vissiin, niin siinä mä en painanut mitään taklistatsia. Se vaan päätti taklata niinku kone itestä, sit tuli pilkku ja pilkuilla häviö, mutta hei GG joka tapauksessa oli tiukka, että kumpi tasossa voinut voittaa sen. Se Kevin De Bruynen pilkku, siitä mä oon vähän suolan nimittäin, sen kun mä olisin torjunut, se olisi ollut siinä, game over. Nimittäin se oli, niinku te tiedätte, jotka tiedätte pilkuista, niin se oli niinku tavallaan täydellinen syöksy siinä mielessä, että jos siinä vaiheessa menee pallomaali, sille ei voi mitään, koska se niinku De Gea otti sen käytännössä jo täysin, mutta se liru maali, mutta ei siinä. Välierä tappio,
kovaa pelaajaa vastaan. Oli oikeasti hyvä matsi. Ehkä mä tätä Aaroakin vastaan niin jossain vaiheessa vielä normi uuteen tiimellä myöskin videolla tai ilman videomatsia, jos haluatte nähdä sellaista, niin kertokaa esimerkiksi tuolla kommenteissa. Mennään nyt kuitenkin vaan ne palkintopaketit sitten vielä. Ja unohtui tosissaan mainita tuossa noin live-selostaessa, mutta täällä Aarolla on myöskin Tube-kanava. Siellä nyt ei ole muita kuin joitain vielä koosteita. En tiedä, alkaako se tulemaan jossain vaiheessa niin lisää kontenttia. Mutta sieltä nyt löytyy noin Weekend League-palkit, se löytyy nimellä, ainakin tätä kuvattaessa, Aaro 47, joo, eli kyllä, sieltä löytyy Foot Champions Elite Weekly ja Monthly-palkinnot, on uusi video tätä kuvattaessa, en tiedä, onko tipsattu jotain uutta videoa vielä niin kuin silloin, kun tämä video tulee siinä välissä. Mutta Aaro 47 kuitenkin, jos kiinnostaa, käykää ihmeessä tsekkaamassa. Mä etän myöskin linkin sinne tuonne videon kuvaukseen, jos mä vaan muistan. Mutta kuitenkin Aaro 47, vaikka ei olisikaan linkkiä, niin te kuitenkin löydätte sinne aika selkeästi. Eli siis tiimi oli hyvä. Se oli ehdottomasti hyvä. Mä vaan niinku hävisin laadukkaalle pelaajalle, että kohti hyvä drafti, mutta niinku vissiin mä en ole nyt neljään food draftiin voittanut yhtään. Se on kyllä... Ei ole ennen Fifassa ollut, tänä vuonna mulla on niin kuin noin pitkää taukoa drafteissaan, mutta... Ja pari on hyvin huonommillekin pelaajille, mutta nyt oli kova vastustaja, se oli tosi tiukka vääntö, että niin kuin kumpi tahansa olisi voinut viedä, jos pilkuilla hävitään. Draft-palkinnot tulee tästä, sit kun ne vaan tulee, että tää lagaa mulla nykyään aina. Ja siitäkös mä oon jaksanut valittaa, ja tavallaan ihan syystäkin. Eli tää tuli taas kaksi joitain paketta, mä katson sun premium code paikka, Jumbo Premium, se on aika klassinen, jos tippuu välierässä. Tietenkään Store ei toimi. Täällä on myöskin mun Weekend League-pakot vielä avaamatta, niin kun mä kuvan tätä videoa, niin älkää hämmästykö liikaa, että miksi tää on sadankoon päkki myöskin. Eli on Premium Cold Pack ja Jumbo Premium, täältä tuli niin kuin tyyliin aina. En odota näistä mitään, mutta jos tulee yhdetkin taulut edes, niin se olisi jo ylipäätänsä niin kuin positiivinen yllätys sinänsä. Eli joo, Premiumista ei tule tauluja, ei tule edes Reo-pelaaja, ylläri pylläri. Eli täältä me saadaan Vilhena, Lang ja sitten joku hopea ja... Hopea tuolta Ranskan kakkostasolta tuskin on arvoa, ainakaan niin kuin ton liigan puolesta ja niin kuin maanakin Ranskan. Ja mitenkä harvinainen niin kuin, että aika epä... No voihan tätä joskus Markin matchupsissa hyvällä turilla niin kuin tämmönenkin jengi tulla, mutta saa nyt nähdä. Pistä se kuitenkin klubeita, että mitä järkeä on niin kuin discardat kautta myydäkään. Ja noin mä discardaan kuitenkin ja loput itemit sitten klubiin vai sit siihen 15K packiin. Ja se lähtee tosta noin leualla. Leualla avautuu maa ja onko täällä nyt sitten mitään hyvää sisältöä vasta... Oh, siellä on taulut, let's go! Tuskin mitään kauhean arvokasta, mutta hei, aina saa toivoa. Argentiina, CDM, se on tää Biglia, Milanin kaveri nykyään. Oliko se Lazio, missä tää pelasi ennen Milania, jos se nyt väärin muista? Joku voi vielä varmistaa kommenteissa, mutta Biglia kuitenkin. Argentiinassa on paljon hyviä, niinku totta kai noita taulupelaajia, Higuaini, Aguero, Dybalat, Messi, jne, kyllä te tiedätte, mutta en mä niitä kyllä odottanutkaan, että ei siinä mielessä mikään niinku pettymys. Mä sanoin, että jos tulee yhdet taulut, niin se on ihan fine. Me saatiin yhdet taulut. Biglia nyt ei mitenkään arvokas pelaajaa, mutta 83-sena menee johonkin SBC:n täyttöön kyllä myöhemmin varmaan aika sopivasti, jos en sitä astu myymään ennen. Tulee Jankto, Paredesia, Berahino, Arteria ja näin edespäin. Ja sit on Pace Boosti, mä myyn sen nyt jo, niin saa noi Pace Pelletkin sitten tosta noin. Varsinkin nyt kun tätä kuvattais on Weekend, ja itseasiassa kun tää video tulee silloinkin on Weekend League käynnissä kyllä, niin tai myy varmaan vähän enemmän kuin normisti, että tossa oli tonnin pittiäkin, että silleen otan kyllä talteen, mitä te tiedätte mun kannan attribute-kortteihin, jotka tsiikas sen yhden Foot Champions-jakso, missä mä vähän ränttäsin niistä. Mä siis voitin sen pelin kyllä joo, mutta mä en arvosta yhtään attribute-kortteen käyttäjiä. Se ei vaan natsaa. Ihan ok 15K packet, pace boosti, fitness ja ankoria, tonnia coinsia, taulupelaaja ja tälleen. Ei siis mitään spessua, mutta kuitenkin vähän coinsia tavallaan backia. Tai tavallaan tää on niinku siinä mielessä puhdasta voittoa, kun mä oon, tai menen noihin drafteihin niinku pointseilla. Rahallisesti se on niinku tappio sit taas suorat niinku, mutta niin. Mutta coinsillisesti kuitenkin kaikki on niinku tavallaan plussaa tohon mun klubiin, jos en halua sille ajatella. Mutta hei, kiitos Aarolle matsista, tai siis niinku, no... En tiedä, pitääkö tässä liikaa kiittää, koska ei ollut mitenkään sovittu juttu, vaan se vaan tuli food draftissa vastaan, mutta siis hyvä matsi saatiin käyntiin. Tosissaan mä en niinku, siis mä vähän aavistin tuosta klubin nimestä, saattaisi olla tää kaveri, mutta niinku en mä tiennyt sen PSN tai mitä, että en tiennyt kuka oli vastassa kyllä. Ja tavallaan ihan hyvä ehkä, että en tiedä olisiko tullut noin tasasta pelissä, mä olisin tiennyt, että siellä on tää kyseinen kaveri vastassa, että olisi voinut alkaa jännittämään enemmän silloin. Mutta hei, päätellään tää video tähän, että jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappi ja tilaa mun kanava tuosta logosta tossa. Tässä ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkitytyn videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!